tonttu Hilma Haipakka tässä hyvää päivää. Joko oota huomannut tämän näköisen kartan jaossa vaikkapa hotelleissa, matkailukohteissa tai Kaappahallin kirjakaappihuoneessa? Napatkee tämmönen kartta mukaan ja koko perhe kainaloo ja tietenkin reipasta mieltä kohti seikkailua. Tuosta kartasta löytyvistä QR-koodeista avautuu erilaisia pieniä videoita ja tehtäviä, jotka voi olla liikunnallisia tehtäviä tai aivan ystäreitä kutittavia tehtäviä. Joka tapauksessa tarjolla on hauskoja hetkiä koko perheen kesken maksuttomassa lastenkuopioseikkailussa. Ihanaa seikkailukessiä teille kaikille!